Moi. Puhutko suomea? English. Don't tell anyone I'm here. I don't have a ticket. Ah, okay. Yeah. Hey, what are you doing, man? Did you see that guy? Who? It's one of them. These people. They control the whole system. They infiltrated the airports, the trains, the internet. They're everywhere. Do you know what this is? It's a dream catcher. Do you know what it's for? To catch dreams with you. Right. Hei, joo. Ei mitään hätää, kaikki hyvin. Kellekään mitään pahaa. Jätä mut rauhaa! Me halutaan vaan meidän kamat takas. Pistä pois toinen jutella. Pistä pois sen. Pistä pois. Pistä yhteen! Grab his legs! What? Grab his legs! Kaapua! He's making too much noise! Vittu, hoida homma sit kans. Jaa, tjena bror. Ja, det är jag. Ja, vi har en... Meri. Ja, ett problem. Samma bil som jag kör. Jag kommer över på morgonen till Karlshamn. Tar ut på parkeringsplatsen. Sätt en kula i hans panna. Tack, bror. No? Meri on Skånes. Missä vittu Skånes? Siis Ruotsissa? Niin, Etelä-Ruotsissa. Jossain maaseudulla, pikkuhotellissa töissä kai. Sieltä kohta nyt, mitä, 4 vuotta? Kuka venäis ketään niin pitkä? Varsinkaan kun Meri, se on niin upea nainen, että se riittää ottajia. Mennään kattoo. Kyllä se sut muistaa. Niin, muistaako hyvällä? Jos me mennään aamulautalla, niin mun kontakti on siinä vastassa. Se kertoo sitten, mistä me löydetään se. Mitä sä oikein yrität? Pistää mut kylväksi, että sä pääset taas vittu paneesta. Hei! Vittu sä oikein pelle kelaat! Vittu sä oot lusillu. Mä oon ollut jo pitkään siviilissä. Luulet sä oikeesti, että mä en ois vittu yrittänyt jotain, jos mä oisin halunnut? Hurri kusettain. Jos faija jotain opetti, niin sen se vittu opetti. Ois pitänyt tappaa sut saatana saman tien siihen paikkaan. Vittu sua se rakasti! Me seurataan nyt Speedbussien päämajaa. Suurin riski paljastaa, jos siellä on 2 osastaa. Onko teillä tietoa Ramiluodon tappajasta? Kyseistä moottoripyörämallia käyttää meidän tietojen mukaan ainakin Master Roxen jäsenet sekä Infernal Shooting Starsit. Entä CFL ja niiden jengi jäsenet? Mitä te niistä tiedätte? Tosi vähän. Jengi on niin uusi Suomen kamaralla, ettei olla paljonkaan ehditty kerätä tietoa. Mikä työjako otetaan? Me tarvitaan Tuuli Anniseen mikki. Sähän tunnet sen. Tuuli alkaa heti epäillä mua, jos mä otan siihen yhteyttä. Tee se niin, ettei se epäile. Yllättävä tapaaminen. Okei. Mut mä haluan kaikki matskut. Mä järjestän sulle pääsyn meidän osastolle. Ja tiedät Tuulian liikkeestä. Tuo mulla Jokiniemen. Ja tsekkaa, ettei kukaan seuraa sua. Mun on pakko päästä lekuriin. Sä tiedät, että mä en voi mihinkään vitu lekuriin sua viiä. Mä vuodan kuivin. Mun on pakko päästä. Tume. Me ei tulla kummatkin selviä hengissä sinne Skåne. Minkä näköinen sun kontakti, että mä tunnistan sen?